ihan terve. Tästäpä tuli. Tekee video, niin mä teen sen kanssa. Terve, partit perut, jeparit tulee kohta. Ja mä ulos, retkä jo 9 mennessä. Väärä suut. Sori. Idiootti. Joo, no, eikä se on paras, kun tuota kamua ulos, niin varmaan mukaan olta saatana, että vitti ihan putkaakaan mennä kyllä. Ai! Ei me mentykään siis. Hei, bro, Bilki! Hei, koko Bilki! Runtso! En tiedä, ajaks ne ulos? Sä tulit varmaan vielä myöhemmin. No ei, mä kävin jo täällä, mutta kato, mun pitää vaan kuvailla. Ei kohdata se vaikka tänä yönä, jos joudutaan saamaan. En mä tiedä, se ei oo mitenkään yksinkertaista. Mutta on kyllä, että tänne tekemään videoita. Ja tuolit, mä tein sen Lahtisessa etäntäjällä, niin on huomattavasti helppo, mitä hän seuraava koneella joskus vähän enempi tapahtuu. Mieluummin myös, kun... Sillä, joku tämän tiedon. Morsaa, sä et siinä pysy polkupäärää. Vahinko, että te ette nyt parttele mukaan. Olis ollut niin kiva. Mä kävin täällä tuossa 7 jälkeen. Joo. Ei mä vaan nähä, mutta mä kävin tuolla sen verran kattoon. Sä oot loukkaantunut vielä. En mä, mitä niin? Mä nimittäin tein sen puoleen väliin kuvan. Sitä seivasin sen, sit ei ollut sen jälkeen. Sitten mä kyllä pitkään, että mä oon tehnyt sitä ollenkaan. Ei se kato. Ei, älä yhtään ole murheessa siitä, kun meillä on hommat ihan seis muutenkin. Ei ole yhtään, ei ole mitään väliä. No, no ei sitä. Kato, ihan rahattomia hommia kumpallakin. Ei ole yhtään mitään väliä. Ei ole yhtään mitään. Digitize. Vaan se levyn kanne joskus pois sulta, ei muuta. Niin, jos voitakin sulle olisi pitkä matka, mutta mä menen katsoa, jos mä näen oon muilla porukaa. Tiedätkö, mikä on kaikkein kamerittavin juttu? No. Mä saan majoittaa kentän ja kumppanin. Kyllä se johon jatkuu hoidettua. Joo, kyllä se varmaan aika monta muutakin vituttaa kyllä. Hei, vittu kun jotenkin huvittaa. Luokat on tyhjät, niin jossakin luokassa jaetaan se kymppi jokaisen siitä päivänä. Kyllä. Ei oo ketään enää. Se lähti meidän porukkasta jo ulos. Ketä teitä oli? No ei mä hirveesti. Mä en tiedä vaan mihin mä saan ne majoitettua vai pääseks. Sampoo! Yleensä Veikka. Miten liipua sinne? Ei sinne oikein mahu, se on yksi. Mä pikkuveli ehkä just saa sinne. Mä 4 tai 5. Tää on mahtavaa, kyllä aika mahtavaa. Kyllä. Tossa seinässä. No ei oo enää perus. Voi helvetti. Oli äsken helvetti. Joo. Joo. Se ehti alkaa? Älä kuvaa. Täh? Älä ota kuvaa. Ei kun mä ihan huvikseen otan ihan itselleni. Onks se Lahdesta? Lahdesta? Niin ootko. En mä niinku Lahdesta virran. Onks se Lahdesta? Ole. Missä täällä on jokeri? Jokeria kun meidät. Se on ihan tossa kuvaa. No ihan tossa kuvaa. Mitä mä? En mä jaksa selittää, mutta ei tästä pitää. Onko se tällä tiellä? Ei joo. Me tulee hyvä paatsivideo. Joo! Vittu, oikein konkurssi paatsi. Sieltä meidät alaspäin, että lähtee meille tonne päin. Onko sulla mitään tietoa nyt? Hyvä. Loppuks toki ihan tähän totaalista. Joo, loppu joo. Mutta onko huomenna tulos porukkaa, saat se niille mitään informaatiota tai mitä? Kyllä, että ne huomennakin tulee. En mä tiedä. Eikö se yhtään kukaan yrittänyt selittää sillä? Ei mitään. Ei, ei, ei. Voi se tajua sen, että tiukka pipo. Ei ota vastaan mitään. Missä se muuten lopet
Hettinen. Siitä yhdestä kaljapullosta vaan. Mä... Mikä sen tyypin nimi on? Ai Rexit. Niin. Mä en tiedä sen nimeä, mutta... Tossa oli valokuva äsken. Onko sun on pelkkää mennä? Se on joku juoppu. Ei oo mennä. Mitä on? Ei oo mennä. Kuulun sun juttu tästä. Timo, ymmärtääkseni lopetti tän partin yhden kaljapullon rikkomisen takia. Jos ajattelin nyt, huomenna mahdollisesti yli huomenna vielä tulee joku uusi käymään. Lähdetään katsoa, jos löytyisi joku. Onks kamat ja auto kaikki? Mennään tuonne pian. Ei oo autossa. Mennään katsoa, kun se vesi on mun avain. Saa virallinen edustaja. En mä oo mitenkään virallinen. Ai tyyppi! Yks mikä on varma, niin näitä partia on. Hei, apprentissa. Heippa! Hyvä. Lähetään videokset muista. Joo, katsotaan mitä tästä nyt tulee sitten. Tää tulee paskaa vaan sanotaan. Aika on nyt. Oikea aika. Vittu ei viisi pipiä. Aitsä vittu ei me tänne ota jäästä. No mitä täällä tehdään? Nukkutaan yö. Kustaa housut saa. Mä just suunnittelin, että tossa Heinonen veistä jäät kotia. Saako se kaikki? Ei siihen mahu kaikki. Sä voisit jäädä tänne, jos sä haluut. Saaks Vesmanin yöpymispaikkoja muualta? Et sähän puhuit, että sulla on jotain tuttuja täällä. No, en mä tiedä, kun nyt et tiedä, missä nyt on. Ei palannutkaan. Ei se ole kyllä sitten minun tehtäväni kertoa, että kuinka teidän tulee käyttää. Niin, mä luulin, että sitä varten mä kiersin 3 varttia tuolla luokissa ja joka luokassa kertoo. Minäkin kun suostuin, että tätä koulua ei ole millään muuta. Tämähän ei tule vaikka lyhyesti. Mitä kysymys? Tämän jälkeen. Koulutiloihin sopimaton käyttö. Mitä on tapahtunut? Ne ketkä on, tulee niin, että eivät voi tänä iltana
ja joutuvat yöpymään, niin tähän jonoon tosta ovesta he tulevat yksi kerrallaan nimensä mukaan tuohon. Niin, on sali järjestää heille paikka, mihin voipa laittaa. Mistään lain. Paljon tympemmin, se on hätää majoitus niille, jotka ei mihinkään muualle nyt pääse. Paikkaliput voi vaihtaa huomenna ja homma käy sitten ihan. Jolla vaan on tilaisuus jonnekin päin lähteä, niin tuohon saliin hätää majoitus. Sanoin, että kyllä mä puhuin kovaa systeemin kautta. Se siis kierteli luokissa. Ihmiset liikkuu joka paikassa. Ei tätä enää peruksi sillä lailla. Selittikö senkin hänelle, että ihmiset liikkuu, että hän ei millään saanut kaikkia kiinni, vaikka kiertelikin itse kulmavarttia? Sen aula olisi voinut vetää. Minä selitin sitä siinä, että kaikki ei ole sellaisia, että se on vaan hyvin kieliosa. Niin ja sitten, että kaikki ei ollut vielä tullut silloin, kun hän selitti. Sinne tulee joku porukka, ilmoittautuu yhteydestä meidän porukka ja pitää sen oman porukkansa kunnossa. Täällä oli aika paljon sellaisia, että ei ollut porukkansa. Tämä siis nimenomaan tämä kuuluu kaikki johdattomasti. No, siellä on justiin siinä omassa porukassa, että miten pitää se sen kuri sitten, ettei se siis löysty siitä ja missä käsistä. Porukassa, voisitko sanoa, missä porukassa esimerkiksi oli jonkinlaista epäjärjestelmää? Se on vaikea sanoa, koska mä en tunne näitä kaikki porukassa. Sama on, että te ihan tunneet porukkaa, jotka mä tiedän, että ne on järjestetty ihan hyvin. Joo, ja esimerkiksi meidän porukka on järjestetty. Jos jotkut porukat olisi porukka, olisi niin vasta. Onko se avaimet tuossa? Jotkut on maksanut tästä 30. Tulleet jostain sanaa Lapista, Rovaniemeltä. Arvaan, tuleeko huomenna jostain ulkomaalta sun muualta porukkaa? Niin. Ei siis tänä, ne menee tänne vuokraan. Tää ois se on Heinonen. Otatko tuosta Ari tästä kiinni, kun päästään tänne. Mennään tulla tuonne syyn. Tää seurakunta on kaikki. Okei. Tippa! Morjens, pyytti tulla vähän kattoolia. No tuli kuitenkin käymään täällä, toi kun Krysori soitti, mä just olin vieressä. Tiedätkö mitä? Soittaa sulle, et ollu himassa. Oisit tehnyt saa tämmönen palvelu. Niin. Oisit tuonut mulle yhden lakana, missä on piirretty Unifarville hienossa. Mä oon tarvinnut vahvari. Ei mulla oo. Miten me tehdään semmoinen?
tää monitorissa. Kyllä se sen saa. Ei oo ketään jo hyvässä. Lohduttava. Joo. Ei oo mitään hätää. Eli siis... Huomenna. Mistä sä nyt tarvii sitä? En mä siin mitään. Muraan sen autossa tossa kyllä. Hei, eikö sun koneessa tuo meidän autossa? Joo, mut kyllä se jos et sitä tarvii. Niin... En mä mitään. Mä kiertelen vähän katon, mä saan tähän jotain tarttua. Hei oo, hei. Suurin piirtein mihin aikaan? Puolen päivän jälkeen? Joo, se on yhden aikaa. Harmi, ettei ollut eilen illalla saanut mitään infoa, ettei no. Katso, niin tähän on just joku Wolfin koulu. Joo, täällä on joku neljäsosa siitä porukasta, niin, ei, niin. Mitään eilen. Ja... mitä yöpymismahdollisuutta, eikä ne viittymiset jää. Meillä oli Ulmsberg ja kolme muuta ja sitten Speku ja Kalsman. Ne Kalsman juoksikin meidän lattialle ja kaato kaljaa meidän Pellavalinalle. Ja... No ota pikku pätkiä, mä kiertelen tossa parhaan takana. Yeah.
Tiedätkö mitä? Missä on crafty team? On se oikein. Täytyy väri. Ihan oikeesti.